Hyvää iltaa ja tervetuloa tänne mun opinnäytekonserttiin. Minä olen siis Vivi Hyttinen ja meillä on tänään täällä tiedossa Sielun veljeä tribuuttikonsertti. Kappaleet on valittu puhtaan mielivaltaisesti, eli voi olla, että jos joku isoista hiteistä on lemppari, niin sitä ei täällä tänään kuulla. Ja näin on. Tässä olemme Kiitos. Tässä oltiin vähän sellaisissa nakkikiska-tunnelmissa, kohottamassa omaa egoa ja sellaista puustaamassa väkivaltaa, mutta sitä me emme halua. Seuraavaksi mennään vähän miettimään yhtä näkökulmaa esimerkiksi yksityistämiseen, vesivarojen tai muiden. Ja tässä on paljon tilaa lattialla. Kutsun tanssimaan, mutta vain kutsun. Eli jos tuntuu paremmalta istua, niin kaikin mokomin. Mutta myös hyvin groovavia kappaleita on tiedossa. Joku keitti
luotat lumikopioihin. Puristin, ettei ilma päässyt keuhkoihin. Kuka teki huorin, sitä paljon kysellään. Kuka teki huorin, sitä ihmetellään. Kuka teki huorin, kuka katsoi itseään. Teki kiduksiaan kummissaan. Kuka vei sen myrkyn, joka uskallekin kuolemaan? Kuka osti mielen, joka piti maailmaa paikoillaan? Kuka halvaannutti kielen, jolla rakkaudesta kerrotaan? Kuka teki huorin, sitä paljon kysellään. Kuka teki huorin, sitä ihmetellään. Kuka teki huorin, kuka katsoi itseään.
poskisuun. Kuka myy sen myrkyn meren alle? Osti mielen, haajuvalta, täysi kielen, mielen kahlitsee. Mutta teki huuri, sitä paljon kysellään. Mutta teki huori, sitä ihmetellään. Mutta teki huori, mutta katsoin itseään. Mutta teki huori. Mutta teki huori. Mutta teki huori. Mutta teki huori. Kuva teki huori. Kuva teki huori. Kiitos. Kitaroissa Teemu Tavasmäki ja Teemu Santalo. Annettiin tässä paljon sellaista soolon paikkaa, koska nämä biisit ei sielun velin lähtökohtaisesti kovin paljon ole sellaisia, että niitä soolojen paikkoja paljon olisi, mutta tässä oli sellaiset hyvät jumitteluhetket sitä varten. Seuraava kappale on sen niminen kuin Kansallispäivä. Ensimmäinen oli tosiaan Tää on tää, toinen oli Kuka teki huorin. Ja niin. Tässä on aika paljon puhuttelevat sanat ja musiikkivideo vie tosi paljon sinne neuvostoaikoihin. Siinä musiikkivideolla sellainen neuvostoarmeijan tyyppi seisoskelee lätsä päässään ja sitten siinä tapahtuu kaikenlaisia eläinasuisia ihmisiä. Mutta joka tapauksessa lähdetään tätä soittelemaan. Yksi hakkaa vasta syntyneellä toisen kasvoja. Kolmas ajaa irvistellen vanhaa korva-autoa. He levittävät kitkoon kumousryhmän iskulauseita. Presidentti saapuu tarkastamaan valtakuntansa. Presidentin kukkalaitteen luona pyörii armeija. Uuden asteen koulutuksen hyperampiaisia. Vastapuoli kansa siis on saanut täyteen mittansa. He käyttävätkin aseenaan STP-muurahaisia. Nytpä sulle kerron kaiken sen, josta muuten vaikenee. Suuri kuolan juhlapäivä tänään on, niin kuin huomenna jo ennenkin sekaisin. Muurahaiset soluttautuu presidentin nivusiin. Sieltä paha myrkky hiipii hiljaa suoraan aivoihin. Pikkuhiljaa presidentti sulaa kukkatapettiin. Törmää siellä oikein kunnon kelpo kansanittysiin. Aseen käyttä voiton tappelussa toi. Nyt ihmismielten murskanneitten vaihtohertit salanoi.
Sotaveteraani vihaa mua. Mä en vihaa, mä halun rakastua. Ja sä sanot, et mä halun vaan vihaaen sua. Mä en vihaa, mä halun rakastua. Olen pyskirätti, tiedän sen, mutta ylpeä sellainen. Pyskirätti, tiedän sen, ylpeä sellainen. Kyllä kulkee 3 vastaajaa, riipu heille vittuilee. Kostua kunniakin kumatta, mut sitä tiskirätti ei tee. Yksi kostaja rulistaa raivoissaan, riepua suurilla käsillään. Kyynel rievulta vierähtää, vesi valuu mut rättiää. Olen tyskirätti, tiedän sen, mutta ylpeä sellainen. Tyskirätti, tiedän sen, ylpeä sellainen. Nimismies Heikki Jumala, poika nuori mut puhaltaa. Vaikka sinne tänne taipuilen, siihen tuuleen kaadu en. Moni kauneutta palvoo herrana, liian kiertää kaukaa. Mutta se, joka puhtautta janoaa, ei pelkää paskaa. Olen tyskirätti, tiedän sen, mutta ylpeä sellainen. Tyskirätti, tiedän sen, ylpeä sellainen. Olen tyskirätti, tiedän sen, ylpeä sellainen. Olen tyskirätti, tiedän sen, ylpeä sellainen. Kiitos. Siinä oli Tyskirätti. Minkä takia mä päädyin pitämään tästä Sielun veljestä tämän opinäytekonserttini, vaikka olenkin tällainen kansanmuusikko, jontuu osittain siitä, että usein jos kansanmusiikkia haluaa tehdä, niin siihen tarvitaan vähän aikaa. Etsitään kappale, sitten sitä sovitetaan rauhassa porukalla tai omassa päässä ja sitten lähdetään treenaamaan. Ja nyt tuli pieni aikapaine ja toisaalta ihan tajuton mahdollisuus vetää yhtä mun niin kuin ikiaikaisista lempibändeistäni, niin kyllähän se mahdollisuus oli käytettävä. Seuraavaksi mennään vähän häiritsevien unien maailmaan ja siihen, miten kamalaa se voi olla. Yöunet nimittäin. Pelko on purkautunut huumeista ajatusmaan. Kivettynyt matkalla kummalaan. Supermiehet paiskautuvat esiin peltojen alta. Lentävän pidättämään ystäväni. Valo piirtää
valkojen julma taikayö. Kiitos. Seuraava kappale on ehdottomasti varmaan sanomaltaan synkin. Jos joku käsiohjelman otti, niin siellä lukee kokonaisuudessaan tai kappaleen sanat, mutta puhutaan paljon, miten kaikki on liikaa ja mitä käy, kun pikkumalle kuolee, ja lauletaan mies kosketa kasvoja miehen. Ja tää on jo vuosia sitten tehnyt muhun ison vaikutuksen tää kappale. Mä oon aina tykännyt siitä harmonisesta maailmasta. Ja nyt kun mä valitsin tän automaattisesti, että tää on pakko päästä laulaa ja aloin miettiä tarkemmin, mitä ne sanat oikeastaan viestii, niin kyllä mulle ensimmäisenä sitten tuli mieleen sota ja miten järkyttävässä asemassa totta kai lapset ja naisoletetut on, mutta myös se, että miten paljon sit miesoletetut kokee pelkoa tappaessaan toisen ihmisen tai joutuessaan siihen tilanteeseen. Ja tämä kappale mulle jotenkin on yhdistänyt tällaisiin raskaisiin aiheisiin. En tiedä, miten Ismo Alanko tän on ajatellut kirjoittaessaan, mutta tämä on todella vaikuttava kappale ja tärkeä kappale itselleni. Niin paljon liikaa turhaa. Niin paljon hän pelkää omaa veljeään. Liikaa hän pelkää itseään. Mies kosketa kasvoja miehen. Mies kosketa kasvoja miehen.
hukassa liikkumaan, kun elämä kuolee. Hukassa liikkumaan, ole kuka vaan haluaa, sen saa. Yeah. Kosketa kasvoja miehen, mies kosketa kasvoja miehen, mies kosketa kasvoja miehen, mies kosketa kasvoja miehen. Niin paljon liikaa liikkumaan päällä. Niin paljon liikaa turhaa. Kuka saa liikkumaan, kun elämä kuolee. Kuka vaan haluaa, sen saa. Kosketa kasvoja, kosketa. Olemme kristallilapsia. Tuulessa maantomu hiukkasia. Kosketa kasvoja, kosketa. Mies kosketa kasvoja miehen. Mies kosketa kasvoja miehen. Mies kosketa kasvoja miehen. Mies kosketa kasvoja miehen. Me olemme kristallilapsia. Tuulessa maantomu hiukkasia. Me olemme kristallilapsia. Tuulessa maantomu hiukkasia. Kiitos.
sinä. Kiitos. Tämä kappale oli Tango Schizofrenia ja mä vielä esittelen tässä kohtaa bändin. Eli tosissaan täällä kitarassa on Teemu Talasmäki ja kitarassa toinen osa Team Teemua, Teemu Santalo. Bassossa Leevi Järvi. Meinasin sanoa kitarassa, mutta siis rummuissa Sami Jaakkola. Ja tosiaan, hei, minä olen Vivi Hyttinen ja totta kai meillä on täällä miksi olet pöydän takana? Mika Paananen. Kiitos, Mika. Tämä seuraava kappale on sellainen, ehkä niin kuin tämän setin ainoita sikäli isoja biisejä, että tämän Yle on muun muassa joskus laittanut kieltolistalle, että tätähän ei sit voi soittaa. Nyt mä haluan kuitenkin taustoittaa tätä kappaletta sen verran, että Ismo Alanko on tunnetusti sellainen ihminen, joka vastustaa henkeen ja vereen, muun muassa armeijaa instituutiona, paljon kritisoi tietyn tyyppistä niin kuin kansallisvaltioideologiaa. Sikälihän siinä on paljon hyvää, mutta jos mietitään vaikka pieniä vähemmistökulttuureita ja niiden kohtaloa vaikka sellaisen isomman maan rajojen sisällä, niin ei ne kovin usein hyvin voi. Eli niin kun siinä on aika paljon isoja ongelmia ja tämä kappale myös on sellainen oikein kieliposkella isoa provokaatiota nimenomaan tosi montaa suomalaisille pyhää asiaa vastaan. Ja niillä teemoilla sellaista leikittelyä. Ja tämä voi joissain aiheuttaa paheksuntaa, mutta tämä on myös sellainen sielunveljen biisi, että jos Ismo Alanko on koskaan myöhemmin käynyt katsoa keikalla, niin tämä on myös se, että ne vanhat siekkarifanit oikein niin kuin puhkeaa kukkaan ja alkaa elämään astetta voimakkaammin tätä keikkaa. Ja tämä on mulle, niin kuin tämä on ollut yksi niistä, että tämä on pakko päästä vetää tässä elämässä. Sellainen kappale. On mulla unelma, vapaa maailma, ilman rajoja, kauniita sanoja, vai? No on, mutta älä suure ystäväni, mä teen omat tehtäväni, niin sä saat tehdä mitä sua huvittaa. Ihan mitä vaan, mut mulla on unelma! Mulla on unelma, suuri unelma, mulla on unelma. Mä myin perseeni sinelisten lipolla. Ja painan ylös ketään syömään Suomen leijonaa. Mä haluun elää ja kuolla tulla taikka täällä paljon. Vaan mä en vanno mitään. Syyttelit oppe, älä riivaile turhaan taivasta vasten. Syyttelit oppe, ellei anna morhaan leikkiä lasten. Syyttelit oppe, syyttelit oppe, syyttelit oppe, syyttelit oppe. Mä en vanno mitään, mä en vanno mitään, mä en vanno mitään, mä en vanno mitään. Evin vapaiksi tähden tahtiin lipusta. Varastan sipin sekä vakaran. Mä haluun elää ja kuolla tuolla taikka täällä paremmat. Mä en vanno mitään.
mitään. Ja no niin, se on kuulkaas sellainen tilanne, että vasta kun päästiin vauhtiin, niin on aika lopettaa. Valitettavasti meillä on vain valmisteltu tietty määrä biisejä. Eikä nyt tästä, kun emme ole kyseinen bändi, niin meillä ei ole niitä silleen takataskusta ketään. Mutta iso kiitos kaikille, että olette olleet täällä kuuntelemassa. On merkannut minulle todella paljon. Nähdään niin paljon ystäviä ja koulukavereita ja tuttuja ja sukua ja perhettä ja kaikkea oloni on lämmin. Kiitos todella paljon ja kiitos ihanalle bändille. Kiitos teille. Kiitos vielä Pipalle. Kiitos Testpost Biljardille, että saatiin tänne tulla ja kiitos myös koulun henkilökunnalle ja Tonille, jonka kanssa olen näitä oppariasioita välillä käynyt ihan kahden keskenkin omia seminaarikäyntejä, niin se on ollut myös tärkeää, että tämä on saatu pulkkaan. Iso kiitos vielä ja sitten on viimeisenä kappaleena Musta maalaan. Musta maalaan. Eikä omastani pimeässä komerossani käyttelen kumpia värejä, niin mä musta maalaan. Mä musta maalaan. Jos mä susta maalaan, niin mä musta maalaan. Jos mä levittelen kirkkaita värejä ja silveltimäni alkaa niitä peitellä, mä musta maalaan. Mä musta maalaan. Musta maalaan. Sanot sä mitä vaan, niin mä se kyllä musta maalaan. Matkalla valoon ja väreihin, putosin pimeyden ansoihin. Mä musta maalaan. Mä musta maalaan.
Fantastista.